Vaaltunen retkielämä on kyllä aika kiva. Tässä mietitään, että loppuuko tuo sade vai tehdäänkö oikein teemallinen vaivapuja. Elokuun vikana viikonloppuna olisi tarkoitus järjestää Vainovalkeille jatko-osaa täällä Vihtijärven Cherbon pelialueella. Olisi tarkoitus tehdä ihan uudenlainen selviytymistaisteluseikkailutapahtuma. No Vainot on tapahtumana sellainen hyvin erilainen sosiaalinen pelaaminen. Ylipäätänsä niin kuin absoluuttisen pelin määritelmä tämä toteutuu, että sä et pelaa pelkästään sen pelin säännöillä, sä et pelaa pelkästään sun omilla aseilla, sun omalla niin kuin nopeudella, vaan sä pelaat myös sun älyllä ja sä pelaat sun omalla persoonalla. Sitä ei tapahdu missään muualla. Aivan ainutlaatuista. Ihmiset yrittää oikeasti pysyä hengissä. Taistelu tuntuu oikeasti taistelulta. Häviäminen sattuu ja voittaminen tuntuu sitäkin paremmalta. Kesken matkaa, nämä päivät on lyhyitä, lyhyemmiksi käyvät. Viime vuonna meillä oli kuvan kaunis mahtava pelialue, mutta se jakoi aika paljon meidän pelaajia kahteen leiriin. Tänä vuonna me halutaan enemmän pelaajalähtöistä liittoutumista, enemmän ihmisiä, jotka luonnollisesti joko on ystäviä tai vihollisia keskenään. Mä toivon, että tämä tapahtuma tulee olemaan vähintään yhtä onnistunut kuin Vainovalkeet, jonka lisäksi mä toivon, että me luodaan taas jotain uutta tähän skeneen. Mä haluan nähdä odotusta, suunnittelua, juonimista, varautumista, väijytyksiä, semmoisia taisteluita, jotka jos molemmat osapuolet ei tiedä, että ne on taistelussa. Ei pelkästään löytämään itsellesi uusia kavereita, uusia ihmisiä, joiden kanssa tapella, mutta sä koko ajan keräät myös sun omaa vaikutusvaltaa, sä keräät sun omia voitonmahdollisuuksia ja koko ajan mitä pidemmälle siinä pelissä mennään, sitä enemmän kaikki näyttää niiden kortteja ja sen pitäisi muuttua intensiivisemmäksi ja intensiivisemmäksi, kunnes tällä kertaa kaikki on varmasti mukana eeppisessä loppuratkaisussa. No kannattaa odottaa semmoista taattua Vainovalkeat laatua tätä tapahtumassa. Tietenkin erilainen kuin Vainovalkea, mutta mä uskon, että me saadaan sitä samaa atmosfääriä, sitä samaa harhaisuutta ja odottamista ja sosiaalista pelaamista. Mutta samaan aikaan myös makeita henkilökohtaisia onnistumisia. Sitä, että kun tämä peli on rakennettu näin kuin se on rakennettu, niin onnistuminen tuntuu paljon paremmalta. Tietenkin epäonnistuminen tuntuu paljon karvaammalta. Se painottuu pelaajan vapauteen voittaa kilpailu omin ehdoin. Tekemään kaikkea sitä, mitä me ei ikinä päästä noissa normaalissa tapahtumissa. Käyttämään päätämme siihen, että me voitetaan. Vainoharhoista tulee intensiivisempi tapahtuma kuin Vainovalkeista. Ei pitäisi kyllä jättää ketään kylmäksi.